kun laitetaan paineilma, liitetään tähän. Kun laitetaan paineilman letku, meillä on erilaisia suuttimia. Sitten säädetään vaan jään määrä ja paineilman määrä. Sillä pystytään säätämään sitä tehoa. Eli nyt kun puhuttiin tuosta lentokoneen siivestäkin, niin me pystytään rikkomaan vielä tällä jää. Eli me käytetään 3 millistä jäätä, meillä on 1,5 millistä olemassa. Sitten tällä pystytään rikkomaan se lumimaiseksi. Sellainen 0,3, 0,4. Niin se vie sitä iskuenergiaa pois, jolloin sillä pystytään uudistamaan vaikka sähkökaapeleita ja muita. Se on niin hellävarasta. No, ei, live-sähkö ei puhalleta. Ja siellä voi olla jotain jäämiä, mutta se on se oikeastaan se, että... Se ei tuossa joo.